Moikka! Tänään teemajaksona on se, että mulla on kaksi autopeliä, jotka on molemmat Nintendo 64:lle, joiden molempien nimessä on ensimmäinen kirjain C, ja sitten molemmat sijoittuu vielä niin kuin Amerikkaan. Ja nyt tietysti voitte arvata, tai sitten voitte lukea sitä kuvauksesta, mitä nämä pelit on, mutta joka tapauksessa tämmöisiä, jotka on vähän niin kuin sillä lailla kiinnostanut, mutta en ole vaan aikaisemmin tullut hankkineeksi, ja nyt katsoin, että maksaako nämä kauheasti, ja tosin, että ei ne nyt ihan kauheasti maksa, että lisätäänpä nämä nyt kokoelmaan. Ja itse asiassa toinen vielä postissa tulossa, mutta Everdrive onneksi auttaa tässä asiassa. Tulen, että Yhdysvalloista tuntuu olevan todella hidasta. Mutta ensimmäisenä tosiaan Cruisin' USA. Ja tämä on sillain mielenkiintoinen juttu, että kun tämä tuli pelihalleihin, niin niissä hehkutettiin kovasti sitä, että tämä on nyt tämä Ultra 64 alusta, että nyt ei ole mikään näin hienoa. Ja sitten tuli tietysti semmoinen odotus, että okei, että tämä on sitten sillä Nintendon uudella koneella niin kuin samanlainen. No, ei se ollut, kun ei se alusta ollut sitä Ultra 64 nähnytkään, niin se on loppujen lopuksi ihan erilainen. Mutta näin meille valehdellaan. Mutta on siitä asti kiinnostanut, että millainen tämä Cruisin' USA Nintendo 64-versio sitten on. Ja mä luulin tämän jo saaneeni kertaalleen tuolta Facebookista, mutta ilmeisesti myyjälle tulikin paha mieli, kun ei se noussutkaan sitten siihen, mitä hän oli aivan ajatellut. Mulla oli voittava huuto siihen kohteeseen ja sitten se hävisi koko hoito. Mutta tämä on silleenkin mielenkiintoinen, tuossa vilahtikin, että tämähän on tosiaan Eugene Jarvis ollut tässä mukana, joka on Robotronia JNPP suunnitellut ja suomalaisenkin Housemarquen kanssa ollut tekemisissä. Joten lähdetään tässä katsomaan. Olisiko easy nyt kuitenkin se, mitä me halutaan? Miksi tää menee? On tässä nyt joku ongelma, että tää ohjaaja vetää johonkin suuntaan. Joo, mä en oikein tykkään tästä. Kun tossa oli myös... Nyt pitäis ohjain irti ja laittaa uudestaan kiinni. Noni, nyt. Kattelin, kun ne auton pyörät oli silleen... vinossa. Ehkä me nyt manuaalilla osataan ajaa. '63 Muscle Car. Emme mitenkään pysty päättelemään, mikä tää olisi mahdollisesti. Italia P69. Nice. Mitäs tää sitten toimii? Missä tää vaihtaa vaihdettaa? Se on nyt nää. No joo. Okei. Voisi olla parempikin. Se on tää D-välissä toi vaihteenvaihto. Vähän herkästi jotenkin törmää. No onneksi se rangaistus sitä törmäämisestä on aika pieni. Tän kai piti olla julkaisupeli N64:lle, mutta ei se sitten ihan kuitenkaan ehtinyt. Ja tällehän tuli sitten kaksi jatko-osaa, Cruisin' World ja Cruisin' Exotica myös. Tuntuu aluksi, että on tosi niin kuin kiikkerä toi ohjaus, mutta ei se nyt niin paha olekaan. Siihen tottuu.
sitä en sitten tiedä, tottuuko tähän musiikkiin. Vai meneekö niinku hermot ennen kuin siihen tottuu. Tämä on tuonne vähän Daytona USA-tyyppinen indikaattori, että missä auto menee. Tosin tuntuu olevan vaikka rajallisesti hyötyä sitten. Ja se olikin yksi, mitä niinku haluttiin. Nyt olette vähän vaarallisessa paikassa noin niinku liikenteen kannalta. Mahtavaa. Options olikin tää. Mahtavaa. Tosin ei enää tallennu mihinkään, kuten mulla on controller backia. Pitäis varmaan kaivaa semmonen nyt jostain. Mä niin paljon kuitenkin pelailen tällä N64:lla, että... Päätäks me nyt... Siis eikö mä pääsen jatkamaan tästä nyt vai? Pitäisikö mun niinku... Okei. Okay. Eli siis sama uudestaan. Tuskin muuten harvinaisen ärsyttävää, jos ei olisi tätä tämmöstä mini-ohjainta tai Tribute 64, koska toi olisi hankalas paikkaa. Tää on nyt vähän ihmeellistä, että toi ei niinku aukee toi. Pitäisikö se olla sit se niinku se control-pack, että pystyy edes... pystyy edes etenemään. Cartmanin sanoin, this has gone from weak to super weak, jos näin on. Tietysti oma syyni, mulla on niitä jossain, niitä kontrollipäkkejä. Tullut kaivettua vaan esille. Koska muistanpa ainakin semmoisen tapauksen liittyen N64:een, että joskus kävi niin, että koneen hinta laski sillä tavalla, kun niitä oli varastossa kuitenkin paljon. Ja yleensä ne on ollut tapana sitten niin kuin hyvittää jälleenmyyjille jotenkin, jos niin käy. Koska sehän syö heidän voittojaan, niin sitten tämä silloinen maahantuoja katsoi asiakseen hyvittää sen sitten lähettämällä jotain lisävarusteita. Ja täytyy sanoa, että muuankin tuntemani kauppias ei ollut kauhean iloinen siitä, kun ne ei muutenkaan varsinaisesti lentänyt hyllyiltä ne N64-kamppeet, niin sitten sai vielä jotain tommosia niinku controller-päkkejä ja muuta hyödytöntä, mikä oli niinku tosiaan vaan vei tilaa eikä muuttunut kyllä kassavirraksi millään tavalla. Mutta tietysti ajatus oli kiva. Juu, tää ei enää yllätä mua millään tavalla, että mä voitin tämän, mutta nyt mä haluaisin sieltä pääsemme eteenpäin. Time. Mahtavaa. Oi oi, kolmoseksi. Tässähän rupeaa kehittymään ihminen. Joo, ja mitä nyt? Reilua. Eli jos ei oo niinku sitä muistipakkia, niin sitten pelaat ekaa kisaa. Joo, mullakin difficulty oli tolleen. Joo, pelaat sitä ekaa kisaa. Taikka itket ja pelaat sitä ekaa kisaa. Mutta ei tää nyt niin huonolta vaikuta. Tää peli sinällään. Vaikka sanottiin silloin, luin, että tää ei kuitenkaan saanut kauhean hyviä arvosteluita aikanaan. Mutta myi kyllä kohtuullisesti. Mutta voi voi, nyt mun pitää kaivaa sen muistikortti sitten jostain, että mä saan pelata tätä ihanaa peliä pitemmälle. Tämän perusteella ihan ok. Tosiaan voisin kuvitella, että jos pelaisi sillä N64-vakiotikulla, niin toi tuntuisi aika, toi ohjaus vähän huonolta. Tää on tää Retrobitin Tribute 64 on hyvä ohjain. Täällä tämä kyllä käy. Lupasin toisen seillä alkavan
Amerikkaan sijoittuvan pelin. Tämä on se. Nimittäin California Speed. Tässä on oikein musiikitkin, eikä vaan räntätä tätä musiikkia. Tämä on semmonen jännä. Tämähän on siis Atarin kolikkopeli. Ja 90-luvun lopusta ihan. Ja silleen kiinnostavaa, että mä näin tämän vielä Suomessakin jossain, mutta jotenkin se näytti niin kankealta se peli, että vaikka yleensä tykkään aina pistää rahaakin näihin, niin se jäi kyllä pelaamatta se California Speed. Ja olisinko mä sitten kokeillut Mamella tai jotain, mutta Pitäis kokeilla Series, joo Series, heti vaan. Kieltämättä kovanmoiset vaihtoehdot. On your mark. Get set. Go. Aha, tässä on aika herkkä ohjaus taas, mitä ei hyvä totutella. Nyt on rock'n'rollia. Voisi elää ilman tuota kitarajuttua kyllä. Jaa, että puita tarvitse koko ajan varoa juurikaan. No, tää on tosiaan erittäin varovainen tämän ohjauksen kanssa. Ihan täysin realistinen törmäys ei tullut. Okei. Nyt kytkeydymme happoon. Vastuksia. Kondensaattoreita. Tämä olisi mielenkiintoista. Ollaanko me niinku piilaaksossa? Se ei näe ihan hirveän pitkälle, että mitä tuolta on tulossa. Tätä ei käsittääkseni julkaistu ollenkaan PAL-alueella, tämä on vaan USA. Joku meni ohi, hyväkäs. Just tietysti ennen. Pöhkis. Aivan turhaa, koska... Tää auto on nyt kokeessa. On your mark. Get set. Go. Tää ei oo ehkä hyvä, että mä oon vastaan tukettu kaistalla. Haittaakaan.
sinällään N64 peliksi kovat popit, että kuitenkin pitkä biisi ja näin. Ihan kohtuullinen äänenlaatu, koska aika monesti tuolla on paljon pakattu näitä. Saadaan sille pienelle moduulille. Tässä ei vissiin voi slipstreamata. Havaitset tällaista ääkä. Vauhti pois vallan. Se olisi ohittanut mut, mutta se törmäs. Saatan kyllä kuvitella, että kaikki ei tykkää tästä ohjauksesta, koska vaatii hyvin tämmöstä hienovaraista liikettä. Tuntuu, että kun se on niin kuin menetetty se ykkösauto, niin sit sitä on turha odottella takaisin näkyviin. Hui, se olikin hieman tiukempi yllättäen kuin odotin. Irtoetäisyys ei ole ihan valtava suorastaan. Nyt meni ihan kyllä hukkaan, että mihin piti mennä. Tykkäsin sitä ekasta radasta enemmän varmasti senkin takia, kun se oli helpoin, että siinä niinku vaan suoraviivasti päästettiin baanaa eikä ollut tämmösiä yhtäkkisiä tosi jykkiä. Uskon tota kylttiä nyt. Ja ois voinut oikeastaan enemmänkin. Selvästi tääkin nyt taas super helpolla, kun saa noin paljon lisäaikaa. Joo, tässä onkin salaisuus. Vaan niinku oikeastaan ihan sikana. Mut ei sekä riitä, kun noin ajaa ohi. En tykkää tästä autosta, se oli parempi se ensimmäinen. Aa. Pakko sanoa, että tässä on kyllä mielikuvitusta käytetty näiden ratojen suhteen. Ja sitten yhtäkkiä ollaankin vuoristoradassa. Äsken oltiin tietokoneen sisällä. Yhtään osua noihin laitoihin, se ottaa niin paljon tätä kyytiä pois. Alan kohta perua sen kohti resulteen tästä musiikista, koska melko se junnaavaa se on. Saisi kääntää liikaa, kun törmää, niin kääntää liikaa. Ja no. Siellä joku vikineissään tuulettaa. No, otetaan vielä vimppakisa. Otetaan se golf-auto. Mä luulin. Jos mä pääsin. Aa, tosta voisi vaihtaa tota. No niin, ihmettelinkin, että miten. Voisi vaihtaa vanteita. No niin, nythän tää onkin tää peli pelastettu. Laitetaan vanteet. On your mark. Get set. Go. Aa, tää onkin vielä kiikkerämpi. No niin, ja nyt veikkaan, että toi järki menee tämän musiikin kanssa todella nopeasti. Nautiskellaan siitä nyt kuitenkin hetki.
tässäkin on toi tommonen Daytona-tyylinen indikaattori, että missä auto menee. Siinä tosiaan Cruisinissa se oli niinku ajateltu, että se kilpailisi sen Daytonan kanssa, mitä se ei kyllä kauheasti mun mielestä tehnyt, mutta on tässä sitten ollut hieman samaa ajatusta. Tosiaan tää on varsin myöhäinen korikkopeli Atarilta. Sanoisinko, että viimeisiä, jos se nyt viimeinen. Elävästi muistan, kun näin sen vielä jossain. Se ei oo ihan näin, se on niinku paljon korkea resosempi se California Speed ja näin, mutta sitten se jotenkin se näytti niin tahkeelta. Vaikka siis Atarin Hard Driving on kaikkien aikojen suosikkipelejä, niin tämä on sikäli realistinen kyllä, että nykyäänkin nämä ostoskeskukset on aivan tyhjillään. Oli jo ennen koronaa. Back. Yhdysvalloissa siis etenkin. Au. No onneksi se ihme hillbilly juttu muuttukin tämmöiseksi ihan kuunneltavaksi musiikiksi. Tai ainakin ärsyttämättömäksi. Checkpoint. Tää vielä korostaa tää, kun on tää N6 RGB tässä koneessa, niin että miten se tosiaan toi sumu tuolla takana, se ei oo niinku, ei se oo oikeeta tämmöstä antialiasointia tai lodausta, vaan se on vaan niin kuin sumua. Hääk. En silti haluaisi sitä normaalia niin kuin videosuttua tähän vielä lisäksi, että on tosi tyytyväinen tähän RGB:hen. Se HDMI olisi toki vielä parempi, mutta se ei ottaa sitten videotuotannon kannalta optimaalinen sen takia, että mun on vaikea saada tätä ääntä mukaan siihen. Pitäisi olla ihan erilainen tuotantolaitteisto. No se oli California Speed. Maksoin tästä posteineen 18 euroa. Siinä oli ehkä vähän liikaa. Mutta tämäkin on nyt sitten nähty, että mikä se on. Joo. Mulla on aika paljon tässä juttuja tulossa. Pelataanpan suhteen ja myöskin ajattelin jotain livestreameja jossain kohtaa, kun nyt vähän sanotaan Retro Rewind-lehti tehtyä, joka tulee scrollin osana siis maaliskuussa, niin siinä rupeaa olemaan paino kautta taittoajat nyt tässä näin, niin tämänkin päivän olen koko päivän sitä tuossa työstänyt. Niin kunhan se saadaan johonkin malliin, niin sitten ehkä ehtii paneutua viikonloppuisin johonkin muuhunkin, kun yksi päivä viikossa on sentään kiva ihan huilatakin. Joo, kiitoksia taas teille, jotka olette katsoneet tänne asti, ja kiitoksia kommenteista, peukuista, ja ne pidetään keskustelua yllä. Ja kuten sanottu, niin jos on ajatuksia toiveista, mitä voisi pelata vielä ja näin, niin esittäkää, mutta katsokaa ensin se pelataanpa lista, koska siellä on aika paljon pelejä, mitä on jo pelattu ja käsitelty, niin ei tule sitten päällekkäisyyksiä. Sieltä on myös erittäin kätevä referenssi, mistä voi katsoa tosiaan yli 1000 peliä jo, että missä videoissa ne esiintyvät. Osassa on huono tekninen laatu, osassa parempi, mutta siellä niitä kuitenkin runsaasti piisaa. Mutta edetään tästä taas kohti uutta menestystä. Ja viikon päästä katsotaan, mikä silloin innostaa juuri tekemään videota. Moi!